Morjesta! Tänään jatkettaisiin taas tänne cruiserin parissa. No niin, mä en oikein tiedä, että mistä mä lähtisin liikkeelle, kun tähän tuli niin paljon muutoksia. Mutta otellaan vaikka tuolla do it yourself jousutuksella, minkä mä tähän asentelin. Elikkä tänne eteen. Tänne tuli Kontio 2.0 etujouset. Nämä tosiaan oli etujouset nimellä. Tai sillä nimellä näitä myytiin, näitä pumppuja. Eli tuolla sisällä on jouset. Ja näissähän siis ei ollut ollenkaan öljyä sisällä, muuta kuin ihan muutaman tippa. Mä pistin näihin puolodesiä, niin näistä tuli huomattavasti paremmat. Eli tämän näköinen. Siinä on joustovaraa tasan tarkkaan ton verran. Eli mä laitoin tähän niin pitkä putket tähän putken pätkät kun vaan oli mahdollista laittaa, että se rajoittanut vielä joustovaraa. Eli nuo pumput, nuo ei ilmeisesti ole tarkoitettu ollenkaan, että sinne laittaisi öljyä sisälle. Mutta näissä tämä oli sisältö, mä purin nämä täysin osiin. Tämä sisältö oli täysin sama, mikä on noissa nelitahti moposkoottereissa. Eli se oli periaatteessa identtinen niihin verrattuna. Toki onhan tää vähän lelumpi, mutta sama sisärakenne. Eli mä en ymmärrä, että minkä takia nämä ei toimisi öljyn kanssa sitten. Toki tää Stefa voi tästä alkaa jossain vaiheessa vuotamaan, mutta se nyt vaihtaa tosi nopeasti tuosta, että se ei ole ongelma. Mutta niin. Eli mitä muutoksia tähän nyt piti tehdä? No, mä käytin alkuperäistä etuhaarukkaa, koska mä otin mittoja justiin sen Kontion 2.0 cruiserin T-palasta, niin se ei olisi tähän sopinut suoraan. Mä en tiedä minkä takia. Siinä oli jotain mittaeroja. Niin mun oli helpompi vaan suoraan muokata sitä alkuperäistä, niin kuin tässä nyt näkyy. Sitä alkuperäistä tässä. Ja mun olisi pitänyt joka tapauksessa muokata sitä Kontion omaa sitten, koska täällä on tää moottori eessä. Niin eihän tää olisi mahtunut sinne. Mitenkään tää moottori. Eli sekin olisi ollut toinen homma, että mä olisin joutunut kumminkin modaamaan sitä, vaikka mä olisin ottanut tähän sen toisen etuhaarukan. Koska ne on liian lähellä toisiaan sitten nämä pumput tässä. Mutta joo, sen saatiin sopimaan siihen aika pienellä työllä. Tähän mulla meni mitähän mä sanoisin? Oiskohan tuuhon mennyt joku 3 tuntia tai jotakin, kun mä tosta väsäsin. Et se ei ollut tosiaankaan kova homma ees tehdä tämä. Ainut juttu vaan mikä tässä oli, mitä mä en tajunnut. Elikkä täällä mulla näkyy nämä palikat, mitkä mä rälläköin tätä irti. Eli tähän tuli nyt 5 senttiä. Tää tuli nyt 5 senttiä tää keula korkeammaksi. Tai no, varmaan näköjään vähän enemmänkin, mutta 5 senttiä oli tarkoitus. Niin, mutta tämä tälle pumpulle, tää yläkiinnitys. Elikkä mulla oli tosi vaikea löytää tähän justiin oikeankokoiset putkenpätkät tänne. Mitkä mä nyt tähän löysin, nämä on millin väljät. No mä ajattelin, että se milli ei hirveästi vaikuta. Kumminkin se on vaan 1 milli. Mutta sitten me katsotaan täältä. Se milli väännätti noin paljon, kun tällä nyt on hetken aikaa ajellut. Niin kuin täältäkin nähdään jo. Se milli. Se väännätti tämän soikeeksi tämän mun putke. Sillä oli millin välys. Nyt sillä onkin noin iso välys jo. Vähän vähän erikoista. En mä ajatellut millään, että millin välys voisi noin paljon vääntää
keulaa tonne eteenpäin. No, sitten mä huomasin, että täällä olisi ollut niinku täydelliset nämä palat tähän. Nämä, mitkä on tällä alhaalla nämä putkenpätkät. Mihinkä tää tuli nämä pultit täältä ennen. Ne olisi mennyt just tähän. Huomaatteko? Ne olisi mennyt tähän prikulleen. Että kun tänne olisi huomannut aikaisemmin. Ja taas oli oikein kokoinen justin tää reikä. Eli mun olisi pitänyt rälläköjä nämä tästä irti vaan. Nämä putkenpätkät. Ja täällä oli lisäksi tää reikä vielä täällä. Että mä tein tähän vielä toisen kiinnitysjutun. Eli mä laitoin tänne pumppujen päihin. Siellä on semmoset tulpat. Mä laitoin siihen kierteet. M10 kierteet. Ja tässä on M10 pultit tässä päässä sitten. Elikkä mä eka pulttasin nämä pumput tähän kiinni yläkautta. Sitten mä laitan tänne tämmöiset pidätinruuvit vielä varmuuden vuoksi tänne taakse. Et se ei varmasti pääse mihinkään liikkeelle tästä nämä pumput. Elikkä tässä olisi ollut semmonen ongelma nyt, jos mä olisin pelkästään nämä jättänyt. Että jos nämä olisi löystynyt, niin sitten olisi voinut nämä tippua täältä alas tää koko keula tästä, ja se ei olisi ollut kovin niin kuin mukava homma ainakaan ajossa. Niin sen takia mä otan tänne nämä pidätinruuvit sitten. Semmonen operaatio. Mutta joo, nämä olisi ollut tosiaan täydelliset nämä tänne. Ton kun olisin tiennyt, niin olisin ehdottomasti käyttänyt. No, mut kaikkea ei voi tietää. Ja sen takia tuli tommonen pikkunen vika nyt tohon, mutta ei tuo nyt käyttöä haittaa mitenkään. Etujarrussa tuulan kiinteystiettö muuttunut kans, elikkä se tuli tänne ihan hyvin. Tuonne piti laittaa tommoset spacerit vaan, kun tää on tuo moottori. Niin sen takia tommoset spacerit on pitää ottaa väliin, että saa se keskitettyä tuonne hyvin, tuohon levyyn. Tai ei mitään sen ihmeellisempää sitten. Helppo homma. Pieni vinkki vinkuviin jarruihin. Eli se on näissä vissiin ihan niinku yleinen vika, että nämä jarrut tykkää tällä äänellä. Pitää jonkun tyyppistä ääntä. Ja tässä on justiin sama ongelma, että nuo jarrut tykkää niinku vingahella ja pitää tämmösiä mukavia ääniä, niin no niin. Tuliko tänne rapsutettavaksi? Taisi tulla. Niin mä huomasin, että sellainen auttaa parhaiten. Elikkä täällä on tän jarrusatulla nämä pultit. Nämä kannattaa kiristää kireelle. Mutta täällä on sitten nämä toiset pultit täällä. Nuo kaksi. Elikkä millä säätään niinku sitä tavallaan niinku keskitetään nuo. Keskitetään nuo palat tuohon levyyn. Niin nämä kannattaa jättää vähän löysälle. Elikkä kiristää nämä ihan kireelle. Sitten avataan joku vaikka 1/4 kierros. Tälle sama homma, että kiristää ihan kireelle. Ja sitten avataan joku 1/4 kierros. Ja nyt nää ei pidä enää mitään ääntä nämä jarrut. Ihan täysin hiljaiset. Tässä nyt on se ongelma, että nämä pultit totta kai pystyy sitten löystymään. Eli tänne joutuu pistää jotain kierrelukitetta tai jotain muuta vastaavaa tuonne sitten näihin pultteihin. Mutta tämä oikeasti toimii ja ei niinku äänä enää ollenkaan. Paljon parempi nyt. Eli tämä nyt oli, sanotaanko näitä, kohtuu simppeli. Ja mun oli tarkoitus tehdä tästä niinku vaihe vaiheelta video. Mutta mä aloitin täältä perältä. Eikä tämän takajoustuksen parista. No, tämä ei tosiaankaan ollut simppeli. Tähän meni, sanoisinko, ehkä noin 12 tuntia. Tai jotain semmoista. Tämä ei tosiaankaan niin kuin ollut yksinkertainen tämä homma. Eli ensinnäkin, mulla oli tässä niin kuin aivan väärä tämä runko niin kuin tämän tyyppiselle jousitukselle. Ja no tässä nähdäänkin. Elikkä tämä näin meni alun perin tästä ja tuonne. Näin. No, tästä nyt varmaan niin kuin jo voidaan ymmärtää, että
tähän niin kuin ei saanut tehtyä mitään järkevää kovin helposti. Eli mä modasin tästä rungosta samanlaisen rungo, mikä on niissä kontioissa näissä. Niin kuin ihan kuvien perusteella tein vaan samanlaisen. Eikä niissä on tämän tyyppinen justiin niissä joustietuissa kontioissa. Tämmönen runko. Elikkä mä tänne tosiaan hitsasin sitten, tai nämä on niin kuin kaikki nämä palat on sitä vanhasta rungosta käytettyä, että ei mun tähän pitänyt mitään uutta laittaa, että se riitti kyllä ne palat sitten. Eli ekana mä tein tämän rungon tämän osan tähän valmiiksi. Ja sitten, no tästä tuli nyt ensinnäkin semmonen ongelma sitten, kun mä tästä jatkoin. Tai kun mä nämä tästä rälläköin poikki tästä kohtaa sitten vielä, niin tuo runkohan veteli aivan miten sattuu. Eli täällä oli aikamoiset jännitykset täällä rungossa. Niin mun oli aivan pakko laittaa tänne tämmönen tuki. Kun mitä mä näitä näitä joustustyyppejä, niin joissakin näissä ei ollut ollenkaan tätä yhdistyspalaa tästä tämmöstä. Minkäännäköistä yhdistyspalaa. Ja tässä mulla oli ideana, että mä en olisi tehnyt tähän mitään tämmöstä. Mutta siitä ei tullut yhtään mitään, koska se runko veti niin paljon, kun mä rälläköin sen irti. Että oli aivan niinku vinksin vonksin tuo perä tuolla. Ja sinne jäi kumminkin vähän heittoa. Eli kun mä tänne tein hitsauksia, niin mun piti vähän niinku laittaa näitä eri kulmiin näitä puslia sun muita. Elikkä mä nyt käytin tässä kohtaa. Eli sehän joustaa tästä kohtaa nyt. Tai pitää pystyä liikkumaan. Niin täällä on ihan joidenkin perusiskareitten vaan nuo yläpäät. Tai nuo lenkit tavallaan. Ne on erilaiset, mutta saman kokoiset. Tämmöset näin. Ja nämähän ei niinku maksanut mitään nämä mulle. Tuo oli ihan hyvä ratkaisu tehdä noin. Eli mä hitsasin nuo vaan tuohon jatkoksi. Sitten mä hitsasin tähän tämmöset haarukat molemmille puolille tähän runkoon sitten tähän. Tai no takahaarukkaan. Tämmöset haarukat tuli sitten. Ja tämän jälkeen mä pystyin alkaa miettimään näitä jousia tähän. Kun mä sain nyt tänne rungon niin kuin suurin piirtein järkevän näköiseksi. Tässä oli siis ihan älyttömän kova työ. Ja sen takia mä en tästä nyt tehnyt mitään vaihevideota, koska tässä oli niin paljon ongelmia, niin ei tämmöistä kannata alkaa tekemään itse, jos ei halua menettää hermojaan tämmöisten asioiden takia. Eli nämä jousut, mitkä mä tänne laitoin, nämä on tämmöiset Hevarin merkkiset. Eli nämä on hevoskärryn jouset. Ja näissä on tämä jäykkyyssäätö. Eli mä etin halvimmat jäykkyyssäätöiset tämmöiset iskarit tähän vehkeeseen. Nämä oli puuilosta. Nuo maksoi alle 30 kappale. Nämä iskarit on ihan vaan läpipulteella täällä kiinni, että ei mitenkään niin hienosti. Tämmöiset laput tähän hitsasin vaan kiinni ja niihin tuli sitten nuo iskarit kiinni. Ihan hyvin pelittää. Ihan noin vaan. Niin nämä mun iskarit oli mulle tuon 290 milliä pitkät. Tästä oli muista visempääkin mallia olemassa. Niin tämä mun on tuo 290. Niin ja tosiaan mä tykkään käyttää tämmösiä tarranauhoja. Mieluummin kuin nippusiteitä. Nämä on niin helppokäyttöisiä. Mä voin pistää näistäkin linkin tonne descriptioniin. Niin on tosiaan tosi halpoja ja hyviä nuo etujouset. Nuo pumput, ne oli kanssa alle 30 € kappale. Elikkä
Tää homma tuli maksaa mulle nyt semmosen, mitähän mä sanoisin, no vähän päälle 100 euroa. Elikkä rahallisesti tää nyt oli periaatteessa kannattavaa, mutta ei niinku ajallisesti ajankäytön kannalta. Ja toki mä jouduin modaamaan tänne sitten tän, kun tää on, tässä on 2 penkkiä, niin tähän piti tehdä jatkopalan tänne tuohon takapenkin kiinnitykseen ja tähän pitää kaiken näköistä muutenkin. Elikkä jos nyt mietitään, että kannattaa tämmöistä alkaa modaamaan jousitusta vai ostaa valmiiksi jousitetun malli, niin mä katsoin, että se hintaero on joku 150. Ja mulla meni tähän reilu 100 euroa, että mä sain tän tähän niin kuin ostettua nuo osat tätä varten. Niin kun sitä nyt mietitään, että onko järkeä, niin ei ole kyllä mun mielestä mitään järkeä. Ja sen takia mä nyt päätin, että mä en tee tästä erikseen videota. Koska se oli semmoista säätämistä ja tappelua sen kanssa, että kukaan ei varmasti ryhtyisi tähän hommaan, kun olisi nähnyt sen video. Että semmoista. Ja jos semmoisen peruskontion haluaa päivittää, missä on tämä runko jo, tän näköinen runko, niin siihen maksoi ne osat noin 250 euroa. Et siinäkin mielessä kannattaisi mieluummin ostaa valmiina jo jousitettu. Et sekin tulee sitten kalliimmaksi kumminkin, jos vaan itse kasais sen. Niin. Mutta joo, tulipa tehtyä. Ja mä sanoisin, että tämä on parempi kuin mikä on niissä Contion cruisereissa vakiona tuo jousitus. Eli tämä on tosi hyvä nyt. Omasta mielestä ainakin, että tämä on ihan sama kuin ajelisi jollain perusmopolla. Että ei huomaa mitään eroa. Ja tämä on musta erittäinkin hyvä ja tuo takana on hyvä tuo jäykkyyssäätö. Mulla se nyt on keskivaiheelle säätty, tuntuu parhaalta. Tuossa ees nyt ei ole mitään säätöä, mutta sitäkin periaatteessa saisi säädettyä kyllä. Ainakin jäykemmäksi saisi säädettyä tuolta, kun laittaisi sinne jotain, kun siellä on semmoinen jousi, aika pitkä jousi, niin ottaisi sinne jotain palikkaa väliin. Toki sitten joustovara kanssa lyhenee samalla, mutta tulisi jäykemmäksi. Mutta se on ihan hyvä ainakin omasta mielestä. Maavarasta vielä, eli tähän tuli samalla 5 senttiä lisää maavaraa, kun mä asennin tämän jousituksen tähän. Eli tässä oli tosi vähän maavaraa. Tässä oli joku 5 senttiä tai jotain maavaraa aikaisemmin, ja se mun mielestä oli tosi vähän. Ja kun mä joudun tätä laatikkoa täällä alla, mä muistan laskea vielä sentin pari, koska siellä on nyt se korkeampi akku tuolla sisällä, niin se ei mahtunut tuonne kokonaan se akku, niin oli pakko laskea koko häkkyrää sitten alaspäin, niin se laski maavaraa sitten tietenkin se homma. Eli mun mielestä oli järkevää sitä maavaraa laittaa tähän samalla kertaa. Elikkä tässä nyt näkyy, eli tämä runkohan meni suoraan aikaisemmin tästä. Nyt se on tuommoisessa kulmassa. Ei tonne sai kivasti nyt maavaraa sitten lisää. Tällä on nyt huomattavasti parempi ajaa, kun ei tuo pohja enää hinkkaa maata jatkuvasti. Ja sitten tässä nyt tuli muitakin muutoksia kuin se maavara. Eli tää nyt pidentyi. Tähän tuli pituutta melkein 10 senttiä lisää. Koska tähän tuli tämä näin. Tavallaan ekstraa. Tommonen pätkä. Ja sitten tuo keula, kun on nyt se reilu 5 senttiä korkeampi, niin se keula meni tonne vähän eteenpäin se kanssa samalla. Tää jousitus on kyllä ihan pakollinen tämmöiseen, jos ajelee yhtään pisempää matkaa. Eli ennen jousitusta mulla oli selkä kipeä oikeastaan saman tien alaselkä, kun mä lähdin ajamaan. Nyt ei ole enää mitään ongelmaa, että tämä on kyllä ihan älyttömän hyvä nyt. Joku varmaan huomaskin, niin tänne on tosiaan nämä valot päivittynyt. Ostin tommosen jonkun perus 60 voltin valosarjan tänne. Tuohon on tommonen etuvalo ja tässä on sama stöötti tuolla ja sitten tänne tuli myös takavalo. Elikkä mä halusin ehdottomasti tähän takavalo. Eli mä ostin tommosen halvan setin AliExpressistä. Voin laittaa linkin, jos joku haluaa.
tähän samaan, niin tää on ihan hyvä. Tätä ei päivällä kyllä oikeastaan näe, mutta kun on yhtään pimeämpää, niin on kyllä hyvä. Tässä on vilkukkiin, mutta niin täällä on tämä säätökeskus. Tosiaan näin valosalla tuo takavalo ei ole mikään hirveän kirkas. Tämä etuvalo on kyllä hyvä. Ja takavalo tää on vähän ei niin hyvä. Tästäkin varmaan huomaa jo, että tää on aika himmeä, mutta pimeämmällä se näkyy tosi hyvin. Ja tuossa on heijastin samassa, niin se on ihan hyvä kanssa. Täällä on nyt vilkku. Tää nyt on turha, kun tässä ei eessä ole vilkkua. Mun mielestäni. Vähän joutava, kun takana on vilkku, mutta no on. Mutta on kyllä aika niinku tehoton tuo takavalo omasta mielestä. Ja täällä on tää töötti. Törkeen kova ääninen. Mutta ei tuo kyllä paha hintainen setti ollutkaan. Ja nyt täällä on huomattavasti turvallisempi ajaa, kun on tuo takavalo tossa, jos ajaa yhtään pimeämmällä. Tuossa oli pelkästään tuo heijasti yksi takana. Nyt siinä on 2 heijastia ja sitten valokin takana. Ja tosiaan mä pystyin nostamaan nyt rengaspaine 2 paariin. Eli sen pitäisi pudottaa hiukan sitä akunkulutusta sitten. Saa nähdä, että vaikuttaako mitenkään, mutta nyt siellä on 2 paaria. En tiedä uskaltaako noihin enempää laittaa kuin sen 2 paaria, mutta katsotaan nyt. Mut nyt päästään tuohon akustoon. Eli moni varmaan huomasi jo, että täällä on tämmönen akku. Täällä on Winstonin 12 voltin 40 ampeeritunnin akku tässä. Ja tuo akku on sarjassa noitten mun 60 voltin akkujen kanssa. Eli 60 volttia plus 12 volttia on 72 volttia. Eli täällä on nyt 72 volttia tai 72 voltin akusto nyt. Ja tällä meidän pitäisi saada huomattavasti lisää huippunopeutta. Tai niin mä oon ymmärtänyt, että jännitteellä saa huippunopeutta helpommin ja sitten ampeereilla saadaan sitten sitä vääntöä. Toki molempia tarvitsee. Oikeassa suhteessa liikkuu mihinkään. Tämä on kytketty niin, että tuo 72 volttia menee pelkästään niille moottoriohjaimille. Kaikki muut on tässä 60 voltti. Eli valot sun muu elektroniikka. Koska nuo ei kestä enempää kuin sen 60 volttia. Mä näytän seuraavaksi, miten mä oon tehnyt sen kytkennän, niin jos jotakuta kiinnostaa, se nähdä. No joo, eli täällä mulla on tää kytkentärima. Tuolla on miinus tuo reunimmainen. Tässä on 60 volttia. Tuossa on 72 volttia. Eli näiden välille menee 60 volttia. Ja tosiaan mä kosken näitä. Ei tässä käy mitään. – 60 volttia on täysin turvallinen vielä. Tässä ei ole mitään ongelmaa. Vaikka sä kuinka kosket näihin, ei tässä mitään käy. Kunhan on kuivat sormet. Täällä ei kahdet varoitukset. Nuo on vähän naurettavia. Toki märkänä ei kannata koskea sähköjuttuihin ikinä. Mutta tässä ei ole niinku mitään vaaraa, kun on kuivat sormet vaan. Niin kuin tässäkin. 60 volttia, 72 volttia. Ei käy yhtään mitään. Tasavirran kytkentöjä saa tehdä 120 volttia asti kuka vaan. Elikkä tässä siis meillä oli se 60 volttia. Tähän tulee nuo akut. Täällä on 2,5-4 millin kaapelit, mikä tulee tähän pisteeseen. Ja tästä sitten lähtee tämä, mikä menee tänne tämän akun miinukseen. Ja sitten tästä plussasta täältä lähtee toinen johto, mikä menee tähän.
Ja tähän tulee 72 volttia sitten. Ja tähän on ne moottoriohjaimet kytketty, nämä. Eli käytännössä tämä on tämmöinen ylimääräinen kieppi vaan täällä. Mutta tämän pitää olla aika paksua kaapelia, että tähän ei voi laittaa mitään esimerkiksi tämmöistä 2,5 millin kaapelia, mitä täällä on. Täältä paksumpaa. Oliko tämä 4 vai 6,4 millin tämä kaapeli, mitä mä käytin. Että ei tämä sitten ala ahistaa sitä virrankulkua. Mutta tällä lailla tosiaan tämä on kytketty. Ja tähän 60 volttiin tulee tosiaan nämä kaikki sähköt tänne. Vempelän sähköt, ettei ne kärvähä. Ja pelkästään ne moottoriohjelmat tulee tähän näin. Tää 7,2 volttiin. Tosiaan tästä saadaan pihalle 120 amperia jatkuvaa tehoa. Ja noista akuista, mitä mulla täällä on, niin noista saa sen noin 80 amperia. Tai jotain sitä luokkaa. Elikkä tää riittäisi vielä vaikka tähän pistäisi kolmannenkin aku. Tossahan olisi paikka 3 akulle tuossa, jos laittaisi. Pitää sitä harkita jossain vaiheessa, jos tähän laittaisi 3 ja vähän lisää tehoa, mutta katsotaan. Mutta joo, lähdetään tästä testiajolle seuraavaksi. Tuloksia. No, mä päätin tuossa kiertää vielä pikkulenkin noitten testailujen jälkeen ja tässä on niinku lopputulos. Mulla on niinku kaikki vaatteet ja kaikki aivan märkänä. Ukkoskuuro tuli ja nyt tulee vettä ihan kunnolla. Että tämmöstä. No hyvin toimii, ei mitään ongelmaa ja tässä näkyy nämä valot nyt muuten. On takavalokin. Mutta juu, tämmöstä. No joo, yllättävän paljon vaan vaikutti tuo akuston päivitys tuohon ulkopuoleen. Alkaa nuo mopopojat jäämään pikkuhiljaa kakkoseksi jo tälle sähköhärpättimelle. Tällä on aika mielenkiintoinen kyllä ajaa nyt. Mutta joo, joustus pelasi ihan loistavasti ja yllättävän hyvin tää peli niinku kesti jotain vettä, kun siellä oli enimmillään jotain 5 senttiä tiellä vettä, kun oli jotain monttuja sun muita, mistä mä vahingossa ajoin, kun ei nähnyt yhtään, että mistä vettä on, kun niinku tie lainehtii oikein veestä. Ja siis ei mitään ongelmaa ollut, vaikka tässä ei mitään niinku kunnon niinku suojauksia edes ole tehty niinku veelle tuolla tonne boksiin tai mitään.
mulla on vieläkin siellä vähän huonot ne. Tai pitäisi joku parempi tiiviste laittaa sinne, ettei hirveästi pääisi niinku roisketta sinne, niin nyt varmasti pääsee, mutta nyt ainakin toimii ihan, että ei ollut mitään. Ja oli kyllä sellainen tuo testi kyllä, että ei olisi oikeastaan pahempi voinut enää olla, että kaatamalla vettä ja ihan järkyttävää tuulia, siis aivan järkyttävä keli oli. En mä millään uskonut, että tuommoista olisi voinut tulla edes. Sellaista reilua 70 tää nyt menee alamäkeen, että kyllä tää aika niin kuin lujaa menee. Ja mutta nyt kun tässä on tää jousitus, niin ei niin kuin tunnu missään, että tällä voisi mennä huomattavasti lujempaakin. Silloin aikaisemmin se joku 40 oli aika lailla niin kuin maksimi turvainen, minkä oli niin kuin hyvä ajaa vielä. Mutta nyt meni täysiä niin kuin ei mitään, että yllättävän paljon tuo pelkkä jousitus vaan vaikuttaa. En tiedä sitten minkä paljon tai minkä verran nuo rengaspaineet, kun mä päivitin tuonne sen. Täällä oli 1,5 paaria renkaissa, nyt siellä on 2 paaria. En tiedä minkä verran se vaikutti siihen ulkopuoleen sitten. Pitää sekin kokeilla jossain vaiheessa, että minkä verran nuo rengaspaineet vaikuttaa oikeasti sitten. No mitäs seuraavaksi? Jää. Joo, hyvä. On venähtänyt poika jo. On kasvanut, joo, hyvä. Niin mitäs seuraavaksi? No mä ajattelin, että tonne taakse vähän lisää tehoa. Elikkä joku järeempi moottoriohjain. Sitten ehkä järeempää napamoottori tonne taakse. Sitten 3. akkua tuonne ton takapenkin alle pitkittäin. Ja juu tämmöstä. Mut sovitaan vaikka näin, että sitten kun tulee tälle mun videosarjalle 50 000 katselukertaa, niin sitten tulee niinku seuraavaa videota tästä aiheesta. Mutta joo, on kyllä nyt yllättynyt, että miten hyvin tämmöinen nyt kulkee ja kiihtyy ja niinku ajettavuus on aivan loistava nyt. Tämä on kyllä tosiaankin yllättynyt, että tää nyt menee aivan niinku mopoista. Tällä ajelee aivan niinku mopolla, että ei niinku mitään moponopeuksia. On kyllä hullua. Mutta juu, jatketaan tästä myöhemmin. Morjens!